asiakkaatkin, niin hyvää tästä tulee ainakin silmäruokaa ajatellen, kun liikkeelle lähdetään tiistainen. Todellinen isäntatalo on kakkospaikalle, menee Rajala. Tässä jos tehdään ennakkospekulaatioita, Rajala ei pystynyt vastaamaan Liimataisen vauhtiin ainakaan lähdössä. Tosin Rajala on kyllä kokonen kettu, eikä varmasti vielä lähde alussaansa. Liikaa käsittää tuo kakkospaikka, se on ihan maukas tässä vaiheessa ja se riittää. Ja nyt on mukavassa paikassa Kaapri-kuljettaja Malonen, vaan ei ole enää. Neljäntenä mentiin mutkaan ja tullaan seitsemäntenä pihalle. Ispanen löytyy siis puolestaan sieltä kolme. Ja onko Manno ja Nelos paikalla tämän hetkisen tiedon mukaan? Kyllä näyttäisi olevan ja kyllä se pitää. Kostuksena kilpailijalle numero 129, musta valkoinen lippu, syynä painaminen. Ja Piispanen kun vie tuota kolme joukkoa, se on se mielenkiinto, mistä ehdottomasti katseen siirretään kärkipari Rajala. Liimatainen, toisittain sanottuna Liimatainen Rajala, ovat jo menossa menojansa edelleen. Piispanen on kolmantena, Manno ja neljäntenä, vaan mitä tekee takana oleva kuljettaja, kaataa autonsa, se on sitä muuten. Tulee periselvä, oikeastaan se ei kaatunut, kävi kahdella renkällä sen jälkeen peppuimaisen takaisin radalle ja näin jäätiin turvallisesti neljä tassua alalle ja näin viisi katsi. Liimatainen semifinaaleihin, 12 Rajala semifinaaleihin, 156 Piispanen semifinaaleihin sekä 77 Mannojan Aki semifinaaleihin.